Tänään katsotaan, miten polkupyörän jarrut ilmataan. Morjesta, morjesta. Me ollaan tässä maastopyörässä vähän ruvennut takajarru oikkua, eli käytännössä kahva painuu liian syvällä ja on vähän semmoinen kumimaisen olon, liian pehmeä se vaste. Ja mä epäilen, että siellä on ilmaa systeemissä, koska kaasuhan puristuu kokoon toisin kuin se neste. Ja se tekee sitten tämmöisen ominaisuuden. No miten sitä ilmaa nyt sinne systeemiin ylipäätään pääsee? Sehän pitäisi olla suljettu järjestelmä. Mä veikkaan, että ainakin mulla omassa tapauksessa niin on käynyt sillä lailla, kun toi takajarrun palat alkaa olemaan aika kuluneet, niin tarkoittaa sitä, että ne männäthän asuu silloin niin kuin lähempänä sitä levyä, koska sieltä on sitä kulutuspintaa pois välistä, mikä edelleen taas tarkoittaa sitä, että silloin pitää tulla nestettä tilalla, jotta se jarru toimii oikein. Ja sitä vartenhan tässä pyörässä on jarrunestesäiliö täällä pyörän ylimmässä kohdassa. Ihan tarkoituksella se on juuri siellä sen takia, että kun se nestepinta vajenee, niin sinnehän jää ilmakupla silloin sinne säiliöön. Ja mäkin, jos mä niin kuin menen kauemmas pyöräilemään, niin mä kuljetan monesti, jos vaan mahtuu, niin mä otan pyörän autoon sisään, mikä tarkoittaa sitä, että se on kyljellä. Ja silloinhan se säiliö ei enää olekaan ylinkohta pyörässä, vaan se kupla sahtaa lähteä liikkeelle tuonne muolle järjestelmään. Silloin se on paikassa, jossa sen ei pitäisi olla, vaan se voi sitten ruveta aiheuttamaan tämän sorttisia oireita. Ja tätä hommaa varten mulla on tämmöinen perustason ilmauskitti, millä tämän pystyy hoitamaan. Tästä on olemassa vähän varustelumpiakin versioita, missä on nestepulloja ja muita, mutta tällä se nyt onnistuu. Ja sitten tietysti jarrunestettä. Mistä itse asiassa nyt tärkeä huomio? Nimittäin tämmöisessä Shimano jarrolla olevassa pyörässä niin ei ole sanan varsinaisessa merkityksessä jarrunestettä lainkaan, vaan se on siis mineraaliöljyä, hydraulic mineral oil, lukee tässäkin. Ja tarkoittaa sitä, että tämmöiseen pyörään ei saa laittaa sellaista DOT-jarrunestettä, jota esimerkiksi autoissa on. Se lukee kyllä ihan tuossa jarrunestesäiliössäkin, että mineral oil only. Syy on siinä, että tällaisen pyörän tiivisteet ei kestä sitä syövyttävää glykolipohjaista DOT-nestettä. DOT-3, DOT-4 ja DOT-5.1 ne on glykolipohjaisia ja DOT-5 on sitten silikonipohjainen neste, mutta all in all, niitä ei pidä käyttää tämmöiseen järjestelmään. Löytyy polkupyöriä, joissa käytetään DOT-nesteitä. Esimerkiksi Makuran ja jotkin SRAMin mallit ainakin niin käyttää DOT-nesteitä. Ja silloin taas niissä pitää käyttää vain sellaisia nesteitä, mitä niihin on suunniteltu. Eli ei saa sekoittaa. No minkä takia niitä ylipäätään on erilaisia? No siis tämmöinen DOT-nestehän on kehitetty sen takia, että se kestää kovaa lämpötilaa esimerkiksi auton jarruissa. Se ei lähde kiehumaan. Toisin kuin mineraaliöljy voi lähteä kiehumaan, jos se kuumenee liikaa. Tuskin nyt pyöräolosuhteessa tulee vastaan. Sanotaan myös, että nämä DOT-nesteet säilyttää ominaisuutensa paremmin pakkasessa. Toisaalta en mä nyt ainakaan itse ole mikään ongelmiin törmännyt näillä mineraaliöljyjarruillakaan, vaikka mielestäni olen kylmässä olosuhteessa ajellut. Mutta sen takia niitä on olemassa. Ja sitten taas sen DOT-nesteen huono puoli on se, että se on hydroskooppista. Eli se ottaa ilman kosteutta sisäänsä. Eli sinne tulee vettä sinne nesteen sekaan, jolloin se taas voi ruveta kiehuun ja tietysti ominaisuudet muutenkin menee pilalle ja syövyttää järjestelmää ja niin edespäin. Eli sen takia esimerkiksi autoihin ja sitten myöskin sellaisiin pyöriin, jotka käyttää DOT-nesteitä, niin pitää vaihtaa jarrunesteet määrävälein. Tämmöisessä mineraaliöljypyörässä se nyt ei ole niin nuukaa, koska yllätys yllätys, öljy hylkii vettä ja sitä ilmiötä tässä ei ole. Perusideahan tässä meidän operaatiossa on se, että kun takajarrua ilmataan, niin täällä on tällainen ilmaruuvi, josta me tuupataan sitä nestettä tähän järjestelmään ja ideana olisi, että se nesteen mukana se ilmakupla kulkeutuisi sitten tänne jarrunestesäiliöön tänne kahvaan. Mutta toki me tarvitaan siihen fysiikkaa avuksi, eli se toimisi parhaiten siten, että tämä jarrulinja olisi pystysuora pikemminkin kuin vaakasuora ja mahdollisimman suora sellainen. Ja tässä tapauksessa nyt näyttää, että tässä on niin paha tämä mutka täällä letkussa täällä lopussa, että mä taidan tehdä niin, että mä irrotan vallan tuon jarrusatulan, mutta kyllä meidän silti täytyy tämä pyöräkin kääntää eri asentoon, jotta tämä muu osa letkustoa sitten olisi pystysuoremmassa. Tehdäänpä se seuraavaksi. Eli nyt meillä on jarru irrallaan. Ne männät on nyt tuolla tuon verta tullut ulosaksi, että tämä meidän palikka, joka varmistaa sen siis, että ne ei pullahda sieltä liikaa, kun painetaan kahvaa, niin
ei mahdukaan. Sitä varten on olemassa ihan oma työkalunsakin, millä näitä mäntiä voi painella takaisin, mutta sen nyt voi tehdä periaatteessa millä vaan, mikä nyt ei hajota paikkoja. Sukka siihen siksi aikaa, että ei pääse varmastikaan sitten tapahtuu mitään. Niin, nyt meillä rupeaa olemaan pyörä semmoisessa setupissa, missä sen pitäisi ollakin. Seuraavaksi meidän täytyy vähän kääntää tätä kahvaa, että me saadaan tämä jarrunestesäiliö vaakasuoraan nyt sitten siinä tilanteessa, missä me työskennellään. Niin. Ja meillä on nyt tässä tangossa sen takia tämä pidike, että tämä ei pääse tästä nyt sitten niin paljon keikkuu, että öljyt hölskyisi pois. Nimittäin seuraavaksi me aukastaan sitten toi jarrunestesäiliö, se on 2,5 mm. Eli tämä on nyt se paikka, missä sitten ne jarrunesteet piilee. Siinä on myöskin tämmöinen tiiviste, joka kannattaa pitää tallessa. Eli täällä ilmaussatsissa niin on tällainen ruisku, jolla painaa sitä nestettä sinne. Sitten tämä säiliö, joka tulee sinne justiin sinne kahvan nestesäiliön kiinni tuollaisella himputihienellä muovikierteellä tiiviste siinä päässä. Tämä on sitten tulppa, jolla se saadaan reikä tukittua sitten, kun otetaan se öljy sieltä pois. Varovasti tämän kanssa, niin kuin näkyy, niin ne kierteet on tosi heikot. Eli tämmöisessä maastosatsissa niin tämä kuppi sopii suoraan tähän jarrunestesäiliöön. Jossain maantieosasarjoissa saattaa olla isompi toi reikä, jolloin siihen väliin vaaditaan tämmöinen pieni muunnospalikka. Sitten kun katsotaan tätä jarrusatulan päätä, niin tässä on tämä meidän ilmausruuvi. Jaha, tämä nipsa onkin poikki. Se on tärkeää, että tässä pitää tätä kumikorkkea, jotta tonne ei pääse nyt roskaa sitten, koska silloin se pääsee sieltä sinne meidän jarrujärjestelmään. Ja ilmausruuvi on 7 mm mutteri. Ja tuohon me kiinnitetään nyt sitten se ruisku, joka me ensin täytetään sillä jarrunesteellä, eli öljyllä. Tätä on varottava ravistamasta, jotta sinne ei mene ilmakuplia turhaa. Ja ilmat tietysti pitäisi saada tästä ruiskusta nyt sitten mahdollisimman hyvin pois. Noin. Ja sen tässä on vielä joku tämmöinen hieno kiristyskin. Noin, nyt se on kireellä. Eli nyt kun tämä meidän systeemi on valmis ilmaukseen, niin me voidaan avata ilmaruuvi. Sitä ei tarvitse aukasta, kun jos me saadaan se auki. Ei sitä tarvitse aukasta paljon. Sitten lähdetään painamaan tätä nestettä tänne systeemiin, jolloin sitä pitäisi ruveta ilmestyä tuonne meidän kuppiin. Jos on sanotaan vielä, että kun koputtelee näitä tätä linjaa, niin se voi edesauttaa sitä. Ja sitten vaan ilmausruuvi ensin kiinni tietysti, että me ei päästetä uutta ilmaa sinne. Letku irki. Ja tähän se pölysuoja. Sitten nepähän tää hieno veneen tappi pohjaa ja kierretään varovasti pois. Sieltä nyt ei pitäisi öljyä tulla, mutta säiliö on piripinnassa. Sitten laitetaan tää korkki takas.
öljyruoskeet tietysti pois. Mutta onneksi tämä nyt on vain öljyä, että se dottinestehän on taas semmoista, että jos tupakka menee maalipinnalle, niin maali lähtee. Ja nyt me voidaan sitten kokeilla vähän tuntumaa tästä kahvasta, kun meillä on tuo palikka tuolla palojen välissä. No nyt se on ainakin kyllä tosi jämäkkä. Pistetään uudet palat paikalleen ja satula niin myöten paikalleen ja katsotaan sitten miltä tuntuu. Etujarrun tapauksessa se tietysti menee suoraviivaisemmin. Ei tarvitse tämmöisiä satuloiden irrotuksia ja muita kommervenkkejä pyörän asennon suhteen tehdä, koska se jarrulinja on niin kuin luonnostaan suorempi. No niin, totuuden hetki. No onhan tämä nyt ihan erilainen. Onhan tämä nyt ihan saakeli napakka, eikä tarvitse satulan keskitystä, ei jää laahankaan. Itse asiassa se on nyt jo parempi taas kuin tämä mun etujarru, niin eli kyllä mun varmaan kannattaa käydä sekin lävitte. Mutta tämmöinen homma on pyöräjarrujen ilmaus. Kisun katti tämän video, jos syntyy kysymyksiä, niin kirjoittele tuohon alas videon kommenttiboksiin ja laita kanava tilaukseen. Katsotaan sitten taas, mitä timprataan ensi kerralla. Moi moi! Ja tämä käytetty jarruneste, tai siis öljy tässä tapauksessa luonnollisesti toimitetaan sinne, mihinkä nyt moottoriöljykin, jäteöljykin tässä tapauksessa toimitetaan ongelmajätepisteeseen.